Moi kaikki. Tänään mä ajattelin näyttää vähän asioita, mitä mä oon ostanut. Viime vuonna? Joo, viime vuonna. Tänään mä ajattelin näyttää teille vähän asioita, mitä mä oon ostanut viime vuonna. Mä viime videossa mainitsin asiasta, että mä oon menossa bodypump-tunnille tänään. Ja mä oon muutenkin aloittanut treenaamisen vähän enemmän kuin ennen. Viime vuonna hankin sen sallikortin, mitä mä oon miettinyt kauan, mistä mä oon puhunut kyllä ennenkin. Ja mä oon puhunut muutenkin siitä salilla käymisestä, mutta en ole kuitenkaan paljon puhunut. Joten, koska tämä salilla käyminen on mulle niin uutta, niin mulla ei oo ihan kaikkea, mitä mä tarvitsen sinne salille. Ja siksi mä ja mun äiti käytiin XXL:ssä tässä vähän aika sitten. Ja ostettiin vähän tavaroita, mitä mä tunsin, että tarvitsen sinne salille. Tai liikkumiseen muutenkin. Ensimmäinen, mitä mä oikeesti tarvitsin, oli vesipullo. Mä oon siis käyttänyt ihan tavallisia limupulloja siihen tarkoitukseen, mitkä todellakin toimii, jos ei halua pistää rahaa vähän kalliimpaan pulloon, mut musta tuntuu, että mä haluan tehdä sen, koska tää on kuitenkin jotain, mitä mä käytän koko ajan, ja hei, se näyttää kivemmalta. Tää näyttää paljon kivemmalta kuin se limupullo. Jep. Ja sit tässä on tää kiva. Tässä on tämmönen hauska lukkosysteemi, mikä on tässä. Mikä siis lukitsee tämän. Joten kun sen pistää lukkoon, niin se ei avaudu laukussa, mikä mun mielestä oli hauska pieni yksityiskohta tässä pullossa, joten mä ostin tän. Se on kivan värinen kans mun mielestä, joten mä ostin sen, ja merkki on siis Contigo. Jep, myydään XXL:ssä, jos sitten huomanneet, etkä ymmärtäneet. Sitten pari paitaa. Ensimmäinen on Reebokin musta teepaita, koska mun mielestä teepaidat toimii ihan hyvin salilla käymiseen ja tunneille ja muutenkin. Ja tää näytti kivalta, joten mä ostin tän. Ja Reebokin paita, musta toimii aina. Mun mielestä silleen musta toimii, joten miksei käytä mustaa. Musta on hyvä. Mustasta puheen ollen. Toinen musta paita. Tää on Nike. Mielestäni tää oli kiva, koska tässä lukee just do it, mikä on mun mielestä ihan kivaa. Mä tykkään tästä kans. Ihan molemmat on S-koko. Mut ne on aika jotenkin isoja S-kokoja mun mielestä. En mä tiedä. Mä jotenkin luulen, että mä käytän enemmän M. Mut näissä S toimi hyvin. Mä ostin pari mistä en näy tuolla. Sitten otin pari tämmöstä. Mun mielestä mulla oli kolmas. Luulen, että mulla oli kolmas, mutta se on nyt hävinnyt jonnekin. Mutta oli, koska mulla oli yksi minttusuklaa kans. Mutta nää on proteiinipatukoit. Mun mielestä hyvä pieni snacksi, jos oot salille menossa jostain ja näin edespäin. Niin nää on hyviä pistää laukkuun myös. Eli nää on Dexalin jotain. En oo ikinä kokeillut ennen, joten tää on ihan jännä kokeilla. Nää oli kans jotenkin alessa, mikä on myös aina ihan jepa juttu. Noni, ja seuraavaksi otetaan nämä.
Mä teen sukkia. Mä en oikeesti yhtään tiedä, että onks jotenkin salisukat pakko olla vai onks ne jotenkin paremmat kuin tavalliset sukat. Kertokaa mulle, jos joku tietää. Mut mä ajattelin, että nää on aika söpöt ja nää värit on vaan niin ihanat. Mä en tiedä miksi, mut mä haluan jotenkin väriä mun liikuntavaatteisiin, mun treenivaatteisiin, mikä oli just hauska. Miksi mä sanon tän, kun mä just näytin mustia paitoja. Mut joo, mä halusin nää sukat, koska nää on söpöjä ja nää on värikkäitä. Mä haluan värikkäitä sukkia. Noni, eli mulla on pari värikästä sukkaa. Ihan hieno. Ne on kivat. Sitten pyyhe. Tää on joku fitnesspyyhe. Pinkki. Sillä on oma pieni pussi kans. Ja kuulemma tässä on myös semmonen pieni tasku, mihin voi pistää avaimet ja vaikka salikortin, koska salilla missä mä käyn, niin sä tarvit sen salikortin, että sä pääset sieltä. Et pääset salipukkarista pukkariin. Siis tarvin tän, niin joo. Mut tähän voi niinku pistää vaikka, tässä on pieni tasku, mihin voi pistää avaimet tai ihan mitä haluaa. Kun no, salivaatteissa yleensä ei ole taskuja. Tai muutakaan. Naisten housuissa ei ole taskuja ikinä. Mutta joo, tää oli pinkki ja mun mielestä ei söpö. Mä halusin jonkun salipyyhkeen. Ihan niinku salipyyhkeeksi. Ja tässä oli pieni semmonen kanniskelupussi, mikä kans varmaan toimii tosi hyvin. Eli semmonen, ja viimeiseksi, mutta ei vähäisempänä. Mä ostin housut. Salihousut. Mulla on pari salihousua ennestään. Mutta tunsin, että tarvitsen lisää niitä. Nää on Kasaalin housut. Mun mielestä nää oli kivan pinkit ja värikkäät. Vaikka eivät ei kuitenkaan ole liian värikkäät. Mut nää on kuitenkin värikkäät. Et mun mielestä nää oli kivat. Nää on 38. Et mun mielestä nää oli tosi kivat. Et niinku näin. Et semmosta mä ostin. Meni vähän niinku tosi paljon rahaa jotenkin. Odotin, että ois mennyt vähän vähemmän, mut jotenkin mä hullaannuin, kun sinne pääsin. Mut sit taas mä tarvitsin kaikkea tätä, joten ihan hyvä, että kävin. Koska tulee kuitenkin käyttöön näille asioille, joten ei se niin paha ollut, eikä. Mut joo, mä odotan tosi paljon muuta mun treenailuun liittyvää, niin mulla on nykyään tää polar loopi kädessä, mikä laskee mun askeleet ja kaikki muukin. Ollut tosi kiva. Sain sen joululahjaksi. Mä puhun mun joululahjoista seuraava video, jos mä jaksan. Mä en kyllä saanut kauhean paljon, mutta niinku kuitenkin, että mä voin puhua vaikka tästä siinä enemmän. Mutta joo. Mut tässä oli nyt kaikki, mitä mä ostin ja mistä mä ajattelin puhua tässä videossa. Joten nähdään